Toni, maajoukkuetauko ohi, porukka taas sorvi ääressä. Millainen meininki joukkueessa? Tänään vedettiin just tuossa viimeistelytreeni ja hyvä meininki. Tietenkin niin kuin derby, aina spesiaaliottelu tässä kuitenkin, ja kiva päästä pelaamaan tässä. Joo. Millainen pelaajatilanne? Muutamia pitkäaikaispotilaat, Väänänen, Peltola tietenkin pois vielä hyvän tovin, ja Miro Tenhoni jatkaa edelleen tuossa fissareiden kanssa ja pikkuhiljaa palailee kentälle ja joukkueharjoituksia toivottavasti tämän viikon loppuun mennessä. Ja Hasani sitten vähän päivä kerrallaan vamma sen laatuinen, että se on niinku hänen tuntemuksistaan sitten, kun pääsee mukaan. Ja sitten tietenkin Rade palaa tuosta loukkaantumisista ja ei tietenkään nyt niinku kolme mitä viikkoa ehti olla pois, niin ei tietenkään täyden pelin kunnossa ole. Ja ketäs muita vielä siinä on? Niin, Halasti on tietenkin pelilupa kunnossa ja muuta, mutta Makehan ei ole tuossa hirveästi ehtinyt vielä jalkapalloa pelaamaan. Ja sitten vielä Lukas Lingman eilen vielä 70 minuuttia 2-1, joka sillä tavalla jotenkin harvittavaa, että me aina puhutaan kuitenkin nuorten maajoukkoista, puhutaan vielä joukkoista, joilla ei ollut mitään pelattavaa, edes teoriassa mahdollisuus mennä jatkoon, oli hyvin pienet ja tietenkin puoliajalla vielä olemattomat, niin sitä toivoisi, että me ei aina niin seurajoukkueena ja palkanmaksajana, niin ei ole aina se, joka tekee kompromissin näissä tilanteissa, että meidän pitää tarkkaan miettiä, miten voidaanko luokasta kuormittaa torstaina ollenkaan vai käännetäänkö katseet jo sunnuntaina. Okei, joo. Huomenna tosiaan Stadin derby. Miten sä luonehdit IFK:ta vastustajana? No tietenkin vaihto valmentaja tosi aikaisin kolmannen kierroksen jälkeen. Ja oikeastaan jos nyt ajattelee sitä, IFK oli tosi vahvasti prässäävä joukkue. Nyt on vaihtunut niin kuin yllättävänkin passiiviseen joukkueeseen, että vetäytyy aika matalle puolustamaan. Ja ehkä samat vahvuudet tietyllä tavalla on ne vastahyökkäykset ja muutama laadukas pelaaja niihin hetkiin. Mutta niin kuin, tietenkin vaikeana derby aina derby. Todennäköisesti siinä on vähän erilainen lähestyminen myös siihen, kun perusliigapeli heilläkin tietyllä tavalla se, että sit varmasti tulee sitä ekstra energiaa ja muuta. Mutta niin kuin, mutta aika iso kontrasti sillä valmentajavaihdoksen jälkeen, niin paljon passiivisemmin puolustava, matalaama puolustaja IFK on nähty kuin siinä alkukaudesta. Okei. Hei, jännä matsi tulossa. Tsemppiä huomiseen. Kiitoksia.